Tämän meditaation, tai ehkä enemmänkin ohjatun visualisoinnin, nimi on myötätuntoinen ystävä. Toivottavasti nautit siitä. Pyydän sinua nyt etsimään mukavan asennon. Voit istua tai maata halutessasi, jos uskot, ettet nukahda. Hengitä muutaman kerran syvään, asettuaksesi kehosi. Hengitä niin, että pallea ja vatsan seutu nousevat ja laskevat hengityksen tahdissa. Anna nyt hengityksesi palata normaalirytmiin. Kiinnitä seuraavaksi huomiosi kehoosi ja todella huomaa, että sinulla on keho. Miltä se tuntuu? Ehkä huomaat kosketuspinnan jalkojesi ja lattian välillä. Sen, missä kätesi ovat. Kehosi asennon. Ja jos huomaat kehossasi jännityksiä, huomioi ne lämpimästi ja ystävällisesti, tuoden kätesi sydämellesi. Tai tee jokin muu rauhoittava, lohduttava ele, jonka kautta kerrot kehollesi, että olet tässä ja välität siitä. Voit jättää kätesi paikoilleen koko meditaation ajaksi tai laskea ne alas tietäen, että tällainen kosketus on halutessasi saatavilla harjoituksen ajan, mikäli haluat yhdistää enemmän lämpöä kokemukseesi. Nyt kutsun sinut kuvittelemaan, että olet kauniissa, rauhallisessa, mukavassa ja turvallisessa paikassa. Anna minkä tahansa mielikuvan nousta mieleesi. Se voi olla todellinen paikka, ehkä mökki metsässä, jonka olohuoneessa olet katselemassa takassa palavaa tulta. Tai ehkä se on paikka luonnossa. Istut lämpimällä rannalla. Tai metsässä kauniiden puiden ympäröimänä. Se voi olla myös täysin kuvitteellinen paikka, ehkä kellut pilvillä. Yritä olla yliajattelematta. Anna mielikuvan muodostua vapaasti mieleesi. Turvallinen, mukava, rauhallinen paikka. Anna itsesi kokea rauhaa ja miellyttäviä tunteita tässä paikassa. Pian tulet saamaan vieraan. Lämpimän, viisaan ja myötätuntoisen hahmon, jota kutsumme myötätuntoiseksi ystäväksi. Hän on ideaalihahmo, joka on täydellinen esimerkki rohkeudesta, viisaudesta ja erityisesti varauksettomasta rakkaudesta ja hyväksynnästä. Ehkä ystäväsi on hengellinen ohjaaja, jonka olet tavannut tai tiedät. Tai ehkä viisas opettaja elämäsi varrelta. Ehkä hän on joku menneisyydestäsi, joku, joka omaa näitä viisauden ja myötätunnon ominaisuuksia sinua kohtaan. Ehkä isovanhempi esimerkiksi.
Tai hän voi nousta nyt mieleesi ensimmäistä kertaa elämässäsi. Anna tämän mielikuvan muodostua vapaasti mieleesi. Hahmolla ei välttämättä ole edes tiettyä muotoa. Se voi olla vaikkapa vain lämmin valo. Tiedät, että myötätuntoinen ystäväsi todella välittää sinusta syvästi, ja hän haluaa sinun olevan onnellinen ja vapaa kärsimyksestä. Joten anna kuvan hahmosta tulla ja olla, ja sisällytä siihen juuri sen verran yksityiskohtia, kuin sinusta tuntuu hyvältä. Anna mielikuvan myötätuntoisesta ystävästä muodostua nyt mieleesi. Ystäväsi haluaa nyt vierailla luonasi, ja voit valita joko lähteä turvallisesta paikastasi tai kutsua hänet sinne. Tee mikä tuntuu mukavimmalta sinulle. Tartu mahdollisuuteen tavata myötätuntoinen ystäväsi. Kuvittele itsesi sopivalle etäisyydelle hänestä. Jos hän on hengellinen hahmo, jota kunnioitat suuresti, ehkä välillänne on hieman kunnioittavaa etäisyyttä. Jos hän on rakas isoäitisi, ehkä pidät häntä kädestä. Tee juuri niin kuin tuntuu parhaalta. Kokeile, voitko antaa itsesi tuntea, miltä tuntuu olla tämän hahmon läheisyydessä ja seurassa. Sinun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin kokea tämä hetki. Kokeile, voitko antaa itsesi täydellisesti vastaanottaa varauksettoman rakkauden ja myötätunnon, jota tämä hahmo kokee sinua kohtaan. Voitko ottaa sen vastaan? Jos koet, ettet voi ottaa sitä kaikkea vastaan, mikäli se tuntuu liialta, sekin on ok. Ystäväsi tuntee sen kuitenkin. Myötätuntoinen ystäväsi on siis hyvin viisas ja kaikki tietävä. Ja hän tietää täysin, mitä olet elämässäsi ja menneisyydessäsi kokenut. Hän tietää, minne olet menossa tulevaisuudessa ja missä olet juuri nyt elämänmatkasi kohdalla. Nyt ystäväsi haluaisi kertoa sinulle jotakin. Hänellä on viesti sinulle. Jotakin, mitä sinun todella tarvitsee kuulla juuri nyt tässä kohdassa elämääsi. Ota hetki ja kuuntele todella, mitä ystävälläsi on sanottavana sinulle. Ja jos et kuule mitään sanoja, sekin on ok.
Anna silloin itsesi vain nauttia ystäväsi hyvästä seurasta. Ehkä sinä haluat sanoa tai ilmaista jotakin ystävällesi. Ehkä sinulla on kysymys, jonka haluat esittää. Tiedät, että ystäväsi kuuntelee syvästi ja täysin ymmärtää sinua. Eli onko jotain, mitä haluat kysyä tai jakaa ystäväsi kanssa? Pian ystäväsi lähtee väliaikaisesti pois. Ja ennen kuin näin tapahtuu, hän haluaa antaa sinulle lahjan, materiaalisen objektin. Tämä objekti vain ilmestyy käteesi, tai ojennat käteesi ja hän antaa sen siihen. Se on jotakin, jolla on erityinen merkitys ja tarkoitus sinulle. Mitä se on? Ja jos mitään selkeää ei nouse mieleesi, sekin on ok. Ehkä lahja on vain ystävällisyyttä tai ystäväsi viisauden sanoja. Joten nauti ystäväsi seurasta viimeiset hetket. Ehkä muistelet tapaamistanne. Ja sitten hyvästelet hänet tälle kertaa. Joten löydät taas itsesi yksin, turvallisesta paikastasi. Kuvittele taas, missä olet. Millainen näkymä siellä on? Anna itsesi tuntea olosi turvallisemmaksi sen kautta, mitä juuri koit. Ehkä reflektoit käymäsi keskustelua tai tutkit saamaasi lahjaa ja sen tarkoitusta. Ja tätä kaikkea pohtiessasi tajuat samalla tietysti, että myötätuntoinen ystäväsi on itse asiassa osa sinua. Tuntemasi läsnäolo ja viisaat sanat nousivat sisältäsi. Ne ovat osa sinua. Tämän tyylinen viisaus, ystävällisyys, myötätunto, varaukseton rakkaus on aina saatavillasi. Sinun täytyy vain muistaa kurottautua sitä kohtaan. Voit kutsua myötätuntoisen ystäväsi takaisin, milloin ikinä haluat. Nyt anna mielikuvasi mennä ja anna itsesi tulla tietoiseksi siitä, missä kehosi on huoneessa nyt. Tunne kehosi juuri tässä ja nyt.
Anna itsesi tuntea ja kokea, mitä tahansa nyt nousee tietoisuuteesi. Ehkä arvostat kokemusta, jos se oli sinulle merkityksellinen. Tai ehkä olet turhautunut jotenkin, tai koet epätäydellisyyttä. Anna niidenkin tuntemusten tulla. Anna itsesi olla juuri sellainen kuin olet tässä hetkessä. Ja sitten kun olet valmis, avaa hitaasti silmäsi.